Eli kolme kovaa pointtia. Ensimmäinen ja tärkein on tietenkin vaikuttava niin kauden avaus. Ja yleensä tarkoittaa sitä, että isot maat on vahvoja, koska he on joutunut karsiin joukkuetta jo etukäteen ja kilpailurutiinia on todennäköisesti vähän enemmän. Eli Saksa, itse asiassa Venäjä, on siellä hyvin edustettuna. Östersundin toinen pointti on yleensä syyskelit, eli varsinkin yleensä 1-2 kisaa käydään aika tuulisissa olosuhteissa. Joka taas sataa, niin yleensä itämaiden suuntaan. Varsinkin Venäjän joukkue on hyvin ammunta vahva ja heillä on jostain syystä niin hyvin valmiuksia ampua tuuleen ja se on korostunut monena vuonna. Kolmas pointti Östersundista on semmoinen isot romahdukset, eli jopa isojakin nimiä niin voi tippua aika kauas ja se ei välttämättä tarkoita yhtään mitään, mutta perinteisesti siellä on myös nähty sellaisia niin NS-varmojen nimien tai vanhojen nimien isoja romahduksia.